Joo. Mä taidan olla Britainissa nyt. Mitäs mulla on? Komia miakka ja... rahaa näyttää olevan. Mitäs sitä sit tekis? No, kai mä lähden sparraamaan tonne metikkään siitä, että saa muu auto. Hei, näeksää mua? Kyllä. No voi hitsi, kun mä yritän harjoitella hidemistä. Niin, Näeksää mua nyt? edelleen. No voi hitsi, entä näeksää mua nyt? Juu. Näeksää mua nyt? No en kyllä enää. Jee, mä onnistuin. Vähän vittu helmei. Kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D. Kuis kalaa syö? Kalastaminen, se siis mua eniten kiinnostavin juttu, mitä ikinä tiedän. Okei. Mä oon aika hyvä jo. Taidanpa lähteä tästä takas kaupunkiin. Amisa Koukanen. Amisa Koukanen. Aha, Vendor Pai. Vendor Pai! Vendor Pai, saatana! Kuuleeko sä? Vendor Pai. Se on bull. Vendor Bull. Helvetti. Kiitos vaan tosta avusta, kun mä en ihan tiennyt milloin pitäisi toi miekka ostaa. Joo, no Navia pitää aina auttaa. Ja, mä oon muuten Varro nimeltä. Mä oon Ponsi. Ja, onko sä ennenkin ottanut tämmösiä aloitteellisia Joo, pelaajia? aina auta, aina kun näkyy. Joo. Mites muuten, kun nämä miekat on näin helvetin pieniä, onko siihen joku syy? Juu, siis on tarkoitus, että ne on pieniä, kun sit se lyö nopeammin. Ja siinä on semmoinen. Skilli nousee paremmin. Juu. Kuule, mulla on semmonen loistava liikeidea. Jos sä annat mulle sun moneet, mä tuplaan ne. Tuplaa. Kuulostaa muuta aika hyvältä, mutta toimiiko se todella? No tietysti toimii. No helvetti, otappa tosta. Kiitos.
No niin, nyt loppuu tää grindaaminen. Tää ei oo yhtään roolipelihommaa, tää on roolipelisardi. Sun pitää rooli pelata tällä. Sä aiot rooli pelata. Ei grindausta ole kielletty säännöissä. Ja kuka vitun peli sä oot? Mä oon Game Masteri. Mikä se on? Mä niinku käsken kaikkia tekemään mitä ne tekee. Ja sit kun mä sanon